alleviivaus on juurikin tässä päivityksessä. Se ei ole siis uudistettu, vaan se on päivitetty, joka on myös sen hengen ikään kuin mukaista. Mutta siellä on tiettyjä semmoisia kiinnostavia päivityskohtia, jotka kyllä niin kuin tavallaan tuo semmoista kivaa tuoreutta nyt tähän uudistettuun tai päivitettyyn niin kuin painokseen. Jos katsotaan niin kuin vähän sitä vielä, että mitä nämä 8 nyt jollain tasolla ylätasolla tarkoittaa, niin tässä on se perusmääritelmä aina lauseen verran siitä kustakin kompetenssista nyt kirjoitettu, ja se on jotenkin paljon sitä semmoista ihan tuttua huttua, että joo, etiikka on se, että pitää ymmärtää se ja noudattaa niitä, itsestäänselvyys. Tämä 2 on ihan uusi juttu, että siellä on tämmöinen tietty coaching mindset käsite nostettu nyt ihan omaksi kompetenssikseen, ja me näemme tähän vielä vähän tuossa syvemminkin vähän myöhemmin, mutta jotenkin tämä perusajatus, että semmoinen miten avoin, utelias ja tämmöinen asiakaskeskeinen mindsetti voisi olla näkyvissä, niin siinä on niin kuin oma ikään kuin määrittelykohta. Päivitys- ja sopimuskohta tässä 3:ssa, niin siellä on myös vähän niin kuin laajennettu sitä, että se ei ole pelkästään nyt se ikään kuin yhden session tai siellä on sekä semmoinen yhden session tavoitteellisuus ja jotenkin niin kuin sopiminen siitä, mitä tähän tapaamiseen ikään kuin on syytä ikään kuin luoda yhteistyösopimus sen tavoitteen osalta, mutta sitten on myös ikään kuin se koko prosessin niin kuin linkitys siihen ja myös sitten se ikään kuin sidosryhmien kytkeminen tähän ikään kuin sopimusten tekemiseen. Et se ei ole pelkästään yksilö jossain kuplassa, ja tämä on sinänsä kiinnostavaa, että tavallaan tässä tämä systeemisyys niin kuin nostaa päätään jo ihan selkeästi, että siellä tulee tämä ikään kuin konteksti sitten mukaan. 4:ssa on sitten ikään kuin se luottamuksen rakentaminen, ja siinä on myös paljon tuttua sen ikään kuin miten luoda se psykologista turvallisuutta. Ja se on myös ikään kuin uusi sanotus, että se psykologisen turvallisuuden käsite on siellä niin kuin originaalitekstissä mukana. Eli siellä niin kuin jotenkin sen ympärillä kaikki rakentuu. Okei, läsnäolo on edelleen tärkeä. Siellä se itsetietoisuus ja läsnäolokyky on niin kuin ennenkin. Kuuntelu on siellä hyvin vahvasti ja vielä erityisen vahvasti sen takia, että kun aikaisemmin siellä oli se myös se kysymysten tekeminen tällä ikään kuin ylätasolla, niin nyt se on sitten tiputettu tänne tietoisuuden herättämisen alle. Eli tämä tietoisuuden herättäminen on nyt tässä kohtaa vähän niin kuin laajempi, että se ei ole pelkästään se kysyminen, vaan siellä on myös sitten hiljaisuus, vertauskuvat, analogiat, erilaisia menetelmiä, työvälineitä, eli tavallaan se ei ole puhtaasti se kysymystekniikka, jolla ikään kuin edetään, vaan siellä on muitakin tapoja. Mutta se kuitenkin edellyttää sen, että se kuuntelu on siellä jotenkin pohjalla, että sitä ei niin kuin alisteta sille tietoisuudelle, vaan kuuntelu on ikään kuin se prioriteetti 1, joka sitten päälle sä voit sitä tietoisuutta lisätä. Ja sitten on tämä kasvun edistämisen bulletti pointti tai viimeinen kohta, jossa sitten vielä jotenkin sitä niin kuin toimeenpanoa ja sitä ikään kuin johtopäätös sitoutumista sitten tuetaan, miten nämä menee arkeen ne ikään kuin syntyneet oivallukset. Tässä on tämmöinen hyvin niin kuin ylätason kuva, ja ajattelin tuossa, että jos sun pitäisi nyt näitä tässä vähän katella näin tällä tasolla, niin voit laittaa, toki heittää kysymyksenkin jo tässä vaiheessa, mutta enemmän mä ajattelin, että jos otettaisiin niin, että näistä 8 sun pitäisi valita 1, jossa sä toteaisit, että hei, tossa mä oikeasti oon aika, toi on tosi tärkeä osa mun coachingia, tai teen sitä silloin tällöin tai ammatikseni tai juuri en ollenkaan, niin mitä uskot, mikä numero olisi se sun ikään kuin kivijalka? Hyvä, mutta hei, tässä kohtaa enemmän niin kuin saada vähän jotenkin suhdetta tähän, että mikä se on se ikään kuin nämä uudet päivitetyt 8 kompetenssia. Ja niin kuin huomaatte, niin niissä on paljon samaa, ja tässä on vielä laitettu niin kuin rinnakkain nämä niin kuin molemmat, eli ne ikään kuin olemassa olevat tällä oikealla puolella, ja sitten vasemmalla puolella on nämä päivitetyt, ja niitä on laitettu vähän sillä lailla rinnakkain, että hei, mitkä on ne sanotetut aikaisemmin määritetyt, tai mitkä on ne tuoreet, ja miten niin kuin liittyy toisiinsa. Ja tästä huomaakin sen, että okei, perusta on aika lailla 1, ihan sama etiikkaa molemmissa.
Ja tosiaan tämä kakkonen on nyt siis kokonaan uusi, ja siitä ei ole niinku vastaavaa aikaisemmin lainkaan. Mutta sitten taas vastaavasti tämä kolmonen näissä päivitetyissä luoja päivittää sopimukset, niin kyllähän se coachin sopimukset on ollut siellä aikaisemmin vähän suppeampana, mutta kuitenkin niinku otsikkotasolla mukana. Nelonen uusissa tuoreissa on tämä luottamuksen ja turvallisuuden rakentaminen. Ihan samaa, vähän eri sanotuksilla on tässä tuoreessa. Tässä vanhassa jutussa, että ei niissä ikään kuin otsikotasolla juurikaan eroa ole. Sitten seuraava, eli tämä läsnäolo on ihan vakio, on vaan numerokompetenssissa vaihtunut, ja samaten toi kuuntelu. Mutta sitten tulee tämmöisiä niputettuja kompetenssia, eli tämä tietoisuus tässä uusissa päivitetyissä on yhdistänyt nyt nämä kysymysten tekemisen, suoran kommunikaation ja tietoisuuden luomisen. Ja näistä on tehty nyt yksi tietoisuuden herättämisen ikään kuin kompetenssi. Ja sama juttu on tämän kasvun tukemisen näkökulmasta, tämä viimeinen numero 8, niin siellä on se 9-10-11 kompetenssit laitettu nippuun, jossa tämä toiminnan suunnittelu ja tavoitteiden asettaminen ja vastuun hallinta, niin niistä on tehty ikään kuin kasvun kompetenssi. Eli tässä on niin pähkinänkuoressa tällä ylätasolla se ikään kuin päivityksenne ikään kuin päälinjat. Ja toki sitten sieltä löytyy niin kuin nyt alakohdista vielä lisää, mutta jotenkin tällä tasolla niin tätä se päivitys niin kuin tarkoittaa. Aika silleen selkeä. Vähän niputettu, yksinkertaistettu, mutta tosiaan tämä lisätty tämä niin kuin ajattelutapa kokonaan uutena. Mitä sieltä voisi niin kuin nostaa muita? Ehkä enemmän sieltä niin kuin alabullet pointeista, jossa tämä päivitys näkyy. Ja niistä nyt sitten tämmöinen pikainen yhteenveto, mitä tähän asti on löydetty. No ensinnäkin tästä nyt tulikin se sanottu, että tämä coaching mindset sieltä nousee, ja tähän me palataan vielä sitten, mitä se tarkoittaa käytännössä, mutta se on tavallaan nostettu sen niin kuin otsikon alle, että mitä on se tietoisuus, että minä olen coachi. Se ihan peili katsoo itseensä siinä coachina, että se ei niinkään ole ensisijaisesti se, että mä katson sitä coachattavaa, vaan se on se oma identiteetti, oma mindset, joka niin kuin halutaan nostaa siihen niin kuin kivijalan ikään kuin keskiöön heti sen etiikan jälkeen. Että se on jotenkin niin pohjalla se, että miten mä ajattelen itsestäni, mikä mun funktio on, mikä mun perustehtävä on tässä roolissa, miten mä määrittelen itseni. Se on selkeä niin kuin linjanveto. Ja sitten toisaalta kiinnostavaa näin niin kuin systeemisen näkökulman kautta on se, että niin kuin noi kolme sanaa, kulttuuri, itse asiassa konteksti myös tulee, sidosryhmät, puhutaan myös systeemeistä, systeemisyydestä, eli hyvin vahva kannanotto siihen, että kuinka ne systeemisyyden, tämän niin kuin laajempi konteksti huomioidaan siinä coaching suhteessa. Kun aikaisempi painos oli hyvin vahvasti siinä yksilökeskeisessä kopissa coach ja coachattava niin kuin ydinkompetenssi määrittelymielessä, niin nyt se laajentuu juuri tähän, mitä tässä nyt ollaan jo sen kohta 10 vuotta täällä niin kuin harjaannutettu. Ja siinä tosiaan tämä niin kuin, kompetenssissa 4, 6 ja 7, niin sieltä löytyy joko suoraa tai epäsuorasti nyt viittauksia siihen systeemisyyteen. Ja tämä oli yksi niistä kyllä niin kuin tosi myönteisistä havainnoista, että vähän niin kuin kipuillutkin tässä vuosien saatossa siitä, että kun tämä on niin hitsin yksilökeskeistä, nyt sille tulee tavallaan niin kuin lupa nähdä se vähän niin kuin isompana. Se on hieno homma. Sitten lisää. Tämä on niin kuin semmoinen, voisi sanoa, niin kuin vähän kehittyneemmän coachin ikään kuin kysymys. Tämä ehkä välttämättä näy vielä siellä ACC-tason jutuissa, mutta mitä enemmän ikään kuin sertifiointipuolella mennään eteenpäin, niin tavallaan nämä kompetenssit myös nostaa semmoisen niin kuin coachin osaamisen esille, jossa pureudutaan siihen coachattavaan niin kuin ihmisenä. Ja se on paljon tärkeämpi kuin se, mitä hän tekee, kuin mitä hän on. Ja siinä on niin kuin iso semmoinen jotenkin mindset-käännös, että jos ajatellaan sitä semmoista 20 vuotta sitten grow-maailmaa ja semmoista performance coaching-meininkiä, jossa oikeasti lähdetään sitä suoritetta ikään kuin ohjaamaan nykytilasta kohti tavoitetta. Nyt tämä suoritekeskeisyys on selvästi vähemmässä painoarvossa, ja kiinnostavampaa on se, että kuka sä olet siinä, joka suorittaa. Mikä se on sun omat ajatteluuskomukset siellä taustalla tai arvot tai minnekä sitten mennäänkään motivaatiorakenteisiin, jotka ikään kuin tuottaa kuitenkin sen muutosvoiman.
Et jos muistatte siitä peruskoulutuksesta, tai ainakin tässä, jotka olette tämän systeemisen käynyt läpi, niin siellä on hyvin paljon niin kuin tämän kombinaatio siitä, että on joo se tavoitteellisuus tärkeää, mutta se tutkiva ote on niin kuin ihan yhtä tärkeä siinä rinnalla. Ja tässä on nimenomaan sen tutkivan otteen ikään kuin lupa. Ja sille annetaan niin kuin selkeästi enemmän painoarvoa, ja se on oikeasti hieno juttu. Eli ollaan tavallaan niin kuin tietoisuuden lisäämisen äärellä, ei niinkään suorittamassa niitä jotain niin kuin tehtäviä. Tämä ei poissulje sitä, etteikö edelleen se ikään kuin liike ole tärkeää. Mutta voisi niin kuin kiteyttää sen niin, että jos pitäisi oikealla niin kuin mustavalkoiseen maailmaan, niin coaching on sitä, että sä oot nyt jossain hetkessä, sun ymmärrys itsestä on tämä, sä haluat jonkun muutoksen itseesi ja sulla on se tiedossa. Ja niin se tärkein työ on se, että miten sä ikään kuin sen matkan teet. Ja sen matkan tekemisessä on tärkeämpää ymmärtää, miksi sä ylipäänsä et ole päässyt tähän asti liikkumaan. Ja kun sä siitä saat otteen, niin sä pääset ikään kuin, se voima lähtee kohti sitä tulevaa itsestään lähes. Mut sen takia se tietoisuuden lisääminen on tässä niin kuin tosi, tosi tärkeä juttu. Sitten lisää, niin kuin tähän vähän sanonkin jo tästä ensimmäisestä bullet pointista, että ja sen takia toi tulkinta on tuossa vahvasti. Tätä ei ole missään sanotettu nyt tuolla ICFn tai muulla sivulla, vaan se, että kuuntelu on oikeasti tärkeämpää, tärkeimmässä roolissa kysymysten teko, ja äsken sitä vähän avasinkin, että miksi näin, että se kysymysten teko ei ole itseisarvo. Ja vähän jopa semmoinen mielikuva tulee, että jos aikaisemmat ydinkompetenssit korosti sitä, että tärkeää on olla kysymysten tekemisen vähän niin kuin huippuosaaja, joka tekee lyhyitä, ytimekkäitä, osuvia, voimallisia kysymyksiä, niin se on edelleen kyllä olemassa, mutta se ikään kuin tämmöisenä yksittäisenä kysymyksenä ei välttämättä enää olekaan se vaikuttavin, vaan sä laitat coachina itsesi enemmän peliin, on niin kuin lupa ikään kuin peilata sitä, mitä susta tapahtuu, mitä kaikkea sä coachina siinä niin kuin kuulet, eikä vaan pelkästään nyt kysyä ja sitten jatkaa seuraavalla kysymyksellä, vaan siinä on koko ajan se yhteinen ikään kuin systeemi, jossa tapahtuu asioita ja sen niin kuin hyödyntäminen. Mutta se edellyttää sen kuuntelun, ja sitten lisäksi vielä toi partnerointi. Aha, se on partnerointi, se on uusi sana. Niin toi partnerointi, eli partnerointi, joka ei niin kuin sanana nyt noissa suomenkielisissä käännöksissä tulee yhtenäisenä käsitteenä, mutta noissa alkuperäisissä niin sitä partnering-sanaa käytetään hyvin paljon. Se on esimerkiksi tuossa kolmoskompetenssissa, siellä on noin kymmenkunta ala-bullet pointtia, niin se on jokaisessa sana partnering. Eli se on niin kuin hyvin vahva tämmöinen niin kuin yhteistyöjuttu, jossa sä ikään kuin olet yhdessä sen koutsuttavan kanssa ja sen partneroinnin, ja kun, miten se tehdään ja kuinka sitä ylläpidetään, niin siinä on nyt selkeästi tämmöinen niin kuin tason nosto. Se liittyy toki myös tuon kysymysten tekemiseen, että sä et pelkästään tosiaan tee kysymyksiä, vaan sä olet läsnä sille toiselle, ja peili ja pallotteluseinä ja mikä kulloinkin. Eli vahva tämmöinen niin kuin suhteen vahvistaminen sen partnerin kautta. Ja sitten vähän tuonne niin kuin EMCC-ICF-näkökulma, jossa nämä globaalit sertifiointisysteemit keskustelee keskenään, niin siellä on ihan selkeä liittymäpinta nyt siihen, että nämä kaksi tahoa niin kuin myös lähestyy toisiaan, ja mä tiedänkin, että siellä on myös tehty vähän yhteistyötäkin, mutta jos perinteisesti tämä ICF-sertifiointikriteeristö lähtee siitä, että täytyy olla ikään kuin todennetut kompetenssit, niin kuin tässä nyt on käyty läpi, joita yhdessä sessiossa ikään kuin osoitetaan toteen, niin EMCC:n kriteeristö ei perustu suinkaan yhteen sessioon, vaan se perustuu siihen, että sä ikään kuin reflektoit ja analysoit ikään kuin itseäsi coachina. Se on hyvin tämmöinen kirjallinen tuotos, joka on siis hyvinkin mennään syvälle siinä, ja siinä myös pyydetään palautetta coachattavilta, ja niin kuin haetaan tavallaan laajemmin sitä ikään kuin reflektiopintaa. Sillä ei niinkään katsota yhtä kompetenssia ja sen todentamista, vaan se on enemmän niin kuin laadullista arviointia, itsearviointia. Niin nyt jos näitä laittaisi niin kuin rinnakkain näitä EMCC-kriteeristöjä näiden äsken mainittujen kahdeksan kanssa, niin siinä on käytännössä viisi ihan identtistä.
Ja aikaisemmin se on ollut niin kuin enemmän niin kuin selkeästi eri maailmasta. Nyt ne tulee paljon lähemmäksi toisiaan. Ja sitten kiinnostavaa on just tämä coaching mindset, joka on tämä uusi niin kuin tulokas tähän ICFn perheeseen, niin se on ainoa kompetenssi, johonka ei edes ole yritetty hakea sitä evidenssiä, että näin sinun pitää toimia, että osoitat, että sinä osaat tämän kompetenssin. Vaan se on enemmän se mindset, joka ikään kuin liittyy siihen omaan itsereflektioon ja omaan ymmärrykseen itsestä coachina. Et siinä ei edes yritettykään löytää semmoista, että nyt tick in the box, nyt olet osoittanut, että tämä toteutuu. Mikä noissa kaikissa muissa 7 kompetenssissa on olemassa. Että sä pystyt niin kuin havainnoimaan sen, että tossa sä osoitit sen partneroinnin tai sitten sen läsnäolemisen, tai mikä se kulloinkin onkaan. Mutta mindsetti menee siis hyvin niin kuin lähelle sitä EMCC:n tapaa hahmottaa. Että se on ikään kuin olemassa oleva ikään kuin ajattelutapa, ja mä peilaan sitä itseeni. Miten tämä näkyy? Mikä on se mun ikään kuin ajattelu sillä taustalla? Ja tällä nimenomaan uskomus on se, että halutaan vaikuttaa siihen koko toimialan kehitykseen, jossa sitä ikään kuin mindsettiä halutaan levittää. Ei pelkästään teknistä suoritetta, vaan se on se identiteetti, joka perustuu siihen niin kuin omaan itsensä määrittelyyn. Ja sitten vielä jotenkin semmoinen ajatus siitä, että se niin kuin hyvin aikaisemmin keskeinen niin kuin yhden session ympärillä pyöriminen näin kuin ICF-maailmasta, niin se on näiden uusien päivitettyjen kompetenssien myötä myös ikään kuin prosessikeskeinen. Siellä nähdään myös se ikään kuin kokonaisuus oppimisprosessina, ei pelkästään yhtenä ikään kuin eventtinä, joka on myös sitten lähestyy tätä EMCC-maailmaa. Kesä edessä ja lämmin keli, niin mitä sen ihanampaa? Ei muuta kuin coach mindsettiä sinne kesäterassille myös. Kiinnostukaa läheisistänne.